Tervetuloa Sanna Ukkola showhun ja nyt puhutaan vihreistä. Vihreille valitaan nimittäin uusi puheenjohtaja kesäkuussa Seinäjoen puoluekokouksessa ja minulla on nyt vihreät puheenjohtajaehdokkaat täällä paikalla. Saara Hyrkkö on 35-vuotias espoolainen kansanedustaja, diplomi-insinööri ja eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja ja Sofia Virta on 32-vuotias kaarinalainen kansanedustaja, opettaja, terapeutti ja Yrittäjä. Te olette molemmat toisen kauden kansanedustajia ja te olette nyt ehdolla vihreiden puolueen puheenjohtajaksi. Tota, mä en kysy teiltä, että miksi te olisitte hyviä puheenjohtajia, vaan mä kysyn, että miksi vieressäsi oleva ihminen olisi hyvä puheenjohtaja vihreille? Eli saatte nyt tähän alkuun kehua toisenne. No Me Sofian kanssa tehty neljä vuotta yhteistyötä eduskunnassa ja mä olen tosi vaikuttunut koko sen ajan itse asiassa siitä, miten hienosti Sofia ammentaa omasta taustastaan sotealalla ja myöskin yrittäjänä ja pystyy tavallaan tuomaan sieltä niitä näkökulmia siihen politiikan tekemiseen. Hän on supervalovoimainen esiintyjä ja, ja, sellainen empaattinen ihminen, joka tavallaan pystyy kuuntelemaan hyvin erilaisia ihmisiä tulee kaikkien kanssa toimeen. Sofia. Kiitos, oli mukava kuulla. Ja mä ajattelin, että Saarahan on vastuunkantaja, mikä näkyy siinäkin, että Saara istuu tänään täällä ja on tässä kilpailussa. Ja superpragmaattinen. Mä ihailen aina sitä niin kuin semmoista rauhallista otetta, että okei, tässä on ongelma, miten se ratkaistaan. Sitten Saara rakentaa siellä stepit ja jotenkin me ollaan ratkaistu se ongelma. Eli mä ihailen niin kuin ihan valtavasti sitä, mikä ehkä tulee ammattitaustasta, mutta myös persoonasta ja sellaisesta niin kuin vahvuudesta. Saara tulee myös kaikkeen kanssa toimeen. Että se niin kuin samaan aikaan semmoinen diplomaattisuus, mutta jämäkkyys, niin, niin ihailen niin kuin suuresti. Mm. Te molemmat pikkasen tuntemattomampia suurelle yleisölle. Saara ehkä ö, vähän tunnetumpi, koska sä oot tullut eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja, mutta kertokapa nyt, että mikä teidän ajattelussa on ero? Miten te poikkeatte toisistaan? No meillä on tietysti erilainen tausta, ylipäänsä ammattitausta ja, ja ehkä ne niin kuin politiikan teemat, jotka on tuonut meidät politiikkaan, on, on niin pikkusen erilaisia. että mä oon itse tehnyt koulutuspolitiikkaa sen reilu kymmenen vuotta erilaisissa rooleissa myös, myös ennen politiikassa aloittamistani. Mm. Ja, ja, se on tavallaan ollut se jotenkin oma sydämme asia ja leipälaji. Ja Sofia on sitten enemmän taas sieltä sitä taustaa. Öö, Varmaan vaalikoneistakin pystyy päättelemään, että on jonkinlaisia painotuseroja, ehkä linjaerojakin tietyissä kysymyksissä. Ainakin ehkä siellä talouspolitiikan puolella voi olla niin kuin hienosia eroja. Ympäristöpolitiikassa ehkä joitain painotus, painotuseroja myöskin. Kyllä, otetaanpa tästä kiinni. Sä oot saada selkeästi enemmän vasemmalla kuin Sofia. Sofia on oikeistolaisempi. Ja tota, sä oot myöskin niin ilmastokysymyksissä tiukemman ilmastopolitiikan kannattaja. Eli siis hyvin samaa linjaa kuin mitä vihreät on tähän asti ollut. Mikä muuttuu, jos susta tulee puheenjohtaja? Vai pysyykö se linja sitten täysin samana? Mä ajattelin, että ilmasto- ja ympäristöpolitiikassa linja ei voi muuttua. Me ollaan tämän maan johtava ympäristöpuolue ja meidän tehtävä on olla se kunnianhimoisin aina katsomassa eteenpäin, että millä tavalla me saadaan näitä meidän ympäristökriisejä torjuttua ja etsittyy niihin niitä kaikkein tehokkaimpia keinoja ratkoa niitä reilulta tavalla niin, että kaikki pysyy mukana. Mä itse ehkä niin kuin talouspolitiikassa sijoitan itteni aika lailla sinne keskelle, ehkä mä aika keskelle vihreitä. Ja ajattelen, että, että se mitä pystyn ehkä tekemään, niin on myös koota sitä meidän joukkoa. Meidän joukkoahan mahtuu sekä vasemmistolaisesti että oikeistolaisesti ajattelevia. Mm. Ja se, joka tuo tavallaan meidät yhteen, on se ajatus siitä uudistavasta, inhimillisestä, vihreästä talouspolitiikasta. Meillä on aika paljon musta tekemistä siinä, että me lunastetaan paikkamme suomalaisessa politiikassa nimenomaan sen vihreän talouspolitiikan tekijöinä. Sofia, sä oot hyvin oikealla, jos katsoo sitä eduskuntaryhmää ja katsoo sitä arvokarttaa. Ainoastaan itse asiassa Atte Harjanne on enemmän oikealla. Sä oot selkeästi oikeistolainen ajattelussasi ja vihreä eduskuntaryhmä ainakin on niin paljon enemmän vasemmalla kuin sinä. Onko tämä ongelma puheenjohtajan vaaleissa, että sä et edusta sitä? Perinteisestihän se tulee se puheenjohtaja sieltä suunnilleen ryhmässä keskivaiheelta. Mä ajattelen, että se ei ole ongelma, koska mun mielestä mä edustan aika lailla sitä, minkä takia mä oon tähän puolueeseen lähtenyt. Eli mä haluan samaan aikaan turvata tosi vahva hyvinvointivaltio. on itse elämässä joutunut hyödyntämään hyvinvointivaltioa, jotta voi tänään istua täällä niin todella paljon. Mutta se ehkä, mitä mä ajattelen, että mitä mä haluaisin tuoda enemmän puolueeseen, on se, että me puhuttaisiin laajemmin teemoista. Se ei tarkoita, että me puhuttaisiin vähemmän ilmastosta ja ympäristöstä. Mä en ajattele, että mä olisin tekemässä puheenjohtajana yhtään niin vähemmän kunnianhimoista ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa, mutta ehkä tyylissä on eroa. Mä toivoisin, että me enemmän tuotaisi ilmasto- ja ympäristöpolitiikka sille tasolle, että jokainen suomalainen voi kokea se yhteiseksi asiaksi, että me ei ylhäältä kerrota, miten asioita pitää siellä omassa arjessa tehdä, vaan me tullaan mahdollistamaan, että yhä useampi voisi tehdä valintoja. Mutta mä toivoisin myös, että me puhuttaisiin enemmän markkinoista, puhuttaisiin enemmän yrityksistä ja siitä, että miten esimerkiksi ilmastonmuutoksen suhteen, niin se on täysin avainroolissa, että miten me elinkeinoelämä toimii. Ja nythän siellä ollaan samoin linjoilla kuin meillä, että meillä on siinä vahva paikka. Mm. Tota, puhutaan nyt tästä itse asiassa, eli vihreiden tilanteesta, ja sehän on tietysti kurja, 7 prosenttia oli vaaleissa teidän kannatus. Se ei ole riittävän hyvä varmaan kenenkään mielestä, ainakaan vihreiden mielestä. Mitä te teette väärin? Mikä on ongelma? No, se on hyvä kysymys ja mä ajattelen, että se on se tulevan, tulevan valitun puheenjohtajan ja itse asiassa koko puolen johdon, koko meidän eduskuntaryhmän, ja koko meidän porukan tehtävä ratkoa tulevien vuosien aikana. Yksi sellainen keskeinen syy, itse ajattelen näin, on se, että me on vähän niin kuin päästetty irti siitä meidän omasta tarinasta. Mä on annettu muiden sanottaa, että mistä vihreistä on kysymys. Me ei olla oltu esillä mediassa sillä meidän laajalla aiheiden kirjolla, sillä meidän laajalla asiantuntijaporukalla, sillä moninaisella joukolla, joka vihreät on, vaan ollaan, on ikään kuin kavennuttu näyttö aika kapeasti kapeissa teemoissa ja pienellä porukalla. Me ei tavoiteta ihmisiä sosiaalisessa mediassa, me ei olla oikeastaan oltu siellä, missä ihmiset on. Meiltä oltu mukana niissä kahvipöytäkeskusteluissa. Se johtuu. ja mä ajattelen niin, että miks, se, miks, se... Miksi se on Tavallaan tuntuu, että näin niin ulkopuolisena, että se on niin kaventunut se teidän kärki ihan valtavasti. Mäkin on kuitenkin mm -hmm. aika pitkään ollut politiikan toimittajana, että se on ollut paljon, paljon niin laveempi aikaisemmin. Niin Joo, miksi? No, mä ajattelen näin, että et, et ihmisillä on aika ymmärrettävästi ollut viime vuosina mielen päällä aika niin ehkä toisenlaiset kysymykset kuin mistä me on sitten toivottu, että oltaisiin vaikka näissä vaalikeskusteluissa puhuttu. Meillä on ollut koronapandemia, joka on haastanut tosi perustavanlaatuisella tavalla ihmisten turvallisuuden tunnetta. Toisaalta sitten Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa, joka on järkyttänyt ikään kuin tätä koko Euroopan turvallisuusarkkitehtuuria myös suomalaisten, suomalaisten, turvallisuutta. Ne on sellaisia kriisejä, jotka menee aika lailla niin kuin syvälle luihin ja ytimiin. Ja, ja, se, mikä ihmisillä on ollut ehkä mielenpäällä mikä ihmisillä on ollut tärkeää, on ollut se huoli omasta pärjäämisestä, oman perheen pärjäämisestä, mm. omasta toimeentulosta. Eli ja mä niin... ollaan oltu liikaa siinä ilmastoasiassa, eikä olla menty sinne arjen tasolle. No. Onko Sofia samaa mieltä? No mä ajattelen, että meillä on varmaan ollut se ajatus toiminnassa, että kun on ollut isoja kriisejä, niin me ollaan koettu varmasti ilmasto- ja ympäristöpolitiikka, ei näy yleisessä keskustelussa riittävästi ajateltu, mm. että me ollaan se porukka, joka sitä tuo. Ja niin meidän toki pitääkin olla. Mut mä ajattelen, mutta, mutta onko ollut virhe? Onko virhe? Mun mielestä se oli siinä mielessä, se ei ollut virhe, että me puhuttiin niistä, mutta se, että me jätettiin muista puhumatta. Niin. Koska mä itse ajattelen ja omaa taustaani ei omiin niitä, mistä mä tuun vaikka ammattitaustasta, niin kyllä ihmisiä silloin, jos sulla on omassa arjessa ongelmia pärjätä, niin kuin nämä kriisit, mitä Saara kuvaili, mutta siellä on paljon ollut ennenkin. Meillä on ollut sotepuolitukos jo tosi pitkä, ei meillä ole saanut hoitoa niin kuin on pitänyt saada. Meillä on ollut liian vähän poliiseja pitkään, turvallisuusvajetta tietyllä tavalla ilmassa. Meillä on ollut toimeentulokaa todella monella haasteet. Meillä on ollut yrityspuoleen siinä, että suomalaiset yritykset ei kasva niin kuin vaikka Ruotsissa tai Saksassa on onnistuttu tekemään. Niin vaikka ihmiset allekirjoittavat monet ne ilmastoympäristötavoitteita, pitävät tärkeänä Suomen luonnon ja maailman luonnon huolehtimista, niin kyllä se huomio on niissä oman arjen akuuteissa haasteissa. Ja sinne me ei kyetty tarpeeksi näkyvästi tuomaan niitä meidän puolueen ratkaisuja, joka mä ajattelin, että näkyy mun mm. mielestä siinä tuloksessa. Ja toinen, mikä ongelma meillä on ollut, niin mun mielestä meillä on ollut vähän hukassa joukkuehenki. Ja sitä me molemmat varmasti haluttaisiin tässä puolueessa vahvistaa, että ei ole yhtä tapaa oikeanlaista tapaa olla vihreä, vaan mm -hmm. jokainen, joka allekirjoittaa sen tulevaisuuskuva, haluaa rakentaa parempaa, turvallisempaa Suomea. Ja se joukkuehengen hukkaaminen mene näkyy myös siinä, että teillä on niin itse asiassa kaikki ennakkosuosikit suosikit kieltäytynyt vaaleista. Atte Harjanne, Oras Tynkkynen, no Ville, Ville Niinistö tietysti ja tota Fatim Diarra. Ja te olette tuntemattomampia. Mistä se johtuu, että tuolle paikalle ei haluta? No siitä varmaan jokainen, joka on kieltäytynyt tehtävästä tai, tai, ei ole lähtenyt hakemaan sitä, niin, niin vastaa niin kuin omalta, omalta puoleltaan. se ajattelen... erikoinen juttu, koska kuitenkin vihreät on ilmastopuolue ja teidän mm -hmm. pitäisi olla niin kuin yksilöä suurempi puolue, että se idea ilmasto ja, ja tavallaan niin kuin globaali hyvinvointi on tärkeämpi kuin se yksilön mukavuus. <laughs> ja nyt sitten kuitenkaan kukaan ei halua mennä siihen, koska se on epämiellyttävää. Niin, no mä voin puhua omasta puolestani. Itse on Ihmisenä ehkä sellainen, että vaikeat asiat vetää puoleensa ja on niin kuin kiistatonta, että tämän puolueen tilanne on tosi vaikea. Se tulee vaatii tosi kovaa työtä, ää, aika, aika kovaa paineen kestävyyttä ja, ja myöskin sitä kykyä koota yhteen meidän joukkoja ja innostaa sitä porukkaa. Löytää se meidän yhteen kokoava näkemys siitä, että missä ollaan, minne ollaan menossa ja miten myöskin sinne päästään. Mutta ja siis kysymys on, että miksi siihen puheenjohtajan paikalle ei nyt haluta? Miksi kaikki on kieltäytynyt? Se on hyvin poikkeuksellista politiikassa. Niin. No jokaisella on varmaan ollut eri syynsä, niin kuin me on niitä kuultu, on Salon henkilökohtaisia syitä ja, ja mä ajattelen, että, että kyllähän se on niin kuin, haastava paikka, se on myös selvä homma. Me ei kumpikaan pelä tästä vastuuta eikä sitä työmäärää, mikä siitä seuraa ja mä ajattelen, että mua pyydettiin ehdolle, ainakin perusteltiin juuri sillä, että mä oon ollut seitsemän vuotta puolueessa tehnyt viidet vaalit, itse asiassa kaikissa niissä on ollut lista ykkönen nostanut kannatusmäärää niin kuin joka kerta merkittävästi. Ja ne äänet on irronnut vähän niin kuin joka puolelta sieltä politiikan kentältä. Että varsinaisessa Suomessa on tullut niitä liin kannattajia, että hei enää äänestä tällä kertaa liitävää sua. Ja on tullut toisaalta orporiveistä, riveistä, että hei äänestä enää vaan sua. Ja paljon viestiä on ollut sitä, että en ole pitkään aikaan äänestänyt vihreitä, mutta nyt äänestän sinua. Tai en ole ennen äänestänyt vihreitä, mm. ja nyt äänestän sinua. Eli mä ajattelen, että kyllä varmaan meistä saarankaa kummaltakin toivotaan ja odotetaan sitä, että me voidaan nimenomaan laajentaa sitä joukkoa, joka meitä haluaa äänestää, koska me halutaan mm. prosentin puolue. Ja mä ajattelen, että, että se on niin kuin haastava paikka, mutta me nyt ollaan sitä hakemassa, ja onneksi meillä on kaksi ehdokasta, niin puolueessa saa puheenjohtajan täälläkin. Niin, ja mä ajattelen, Tätä... että niin kuin tavallaan tärkein tärkeimpiä tehtäviä on pystyä kirkastamaan sekä meille itsellemme porukkana, mutta tietysti myös suomalaisille, että, että mikä se on se tulevaisuus, mitä me rakennetaan, koska mä ajattelen, että vihreiden tavallaan, historiassakin on niin, että me ollaan aina oltu se yhteiskuntaa uudistava voima. Me on puskettu Suomea, me on puskettu Eurooppaa eteenpäin ja, ja, tällaisessa ajassa, kun me eletään monien murrosten keskellä, niin sitä tavallaan tulevaisuusnäkökulmaa tarvitaan. Vihreiden pitää olla se kirkas ääni luonnon, tasa arvo ja tulevaisuuden mm. puolesta, mutta onnistuu siinä, että jokainen näistä asioista välittävä voi kokea onks, meidät omakseen. Onko yksi ongelma siinä, että te olette mennyt liian vasemmalle? Että mulla esimerkiksi on aika paljonkin niinkö siis oikeistolaisesti ajattelevia kavereita, jotka on äänestänyt perinteisesti vihreitä, mutta nyt ne on kaikki sanonut, että ne niin, ei enää pysty äänestämään vihreitä, koska, koska vihreät on niin vasemmalla. Oletteko te mennyt vasemmalla? Mä ajattelen, että me ollaan niin hävitty näkymättömiin talouspoliittisessa keskustelussa. Se on aika iso ongelma, koska talous liittyy aivan kaikkeen, mikä politiikassa on. Ja niin mä mietin sitä, että me ei ole kyetty tuomaan niitä meidän ratkaisuja. Ja me ollaan ehkä niin kuin se, mikä meidän pitää kirkastaa ja osoittaa selkeämmin, että kun me puhutaan talouspolitiikkaa, niin meidän pitää puhua sekä sen talouden uudistamisesta, olen täysin samaa mieltä siitä, meidän pitää puhua siitä, vaikka ette oikeasti talouskasvu, me halutaan. Mutta kyllä meidän pitää uskottavammin kyetä käymään sitä tämän hetken niiden realiteettiin valossa käytävää talouspoliittista keskustelua, mitkä nyt on läsnä, vaikka samalla me puhutaan, että minkälaista talouskasvua mm -hmm. tulevaisuudessa mm -hmm. haluttaisiin. Ja siinä me ollaan oltu näkymättömiä, mikä on mun mielestä ongelma. Ja siitä on saarankaan monesta aikaisemmin ollaan oltu samaa mieltä, ja ollaan puhuttu, että kyllähän viime hallituskaudella oli tilanteita, joissa me olisi ehkä selkeämmin voitu tuoda näkyviin että meidän ei ollut ok, että kaikki tuet ei kohdentunut oikein tai ehkä rahan välillä vähän niin kuin, miten mä sanoisin, kaadettiin ehkä jonnekin, mihin me ei olisi aina kaadettu sillä. Ja me ei alleviivattu tarpeeksi vaaleina sitä, että kyllä vihreät kantaa huolta valtiovelkaantumisesta ja epätasapainosta. Ja näistä talousasioista puhutaan ihan kohta, mutta mä kysyisin vielä tähän, että kun vihreiden yksi ongelma on se, että te olette... En tiedä, onko se ongelma. Ehkä se on. Te olette hyvin naisvaltainen puolue ja miehet on kadonneet, eli eduskuntaryhmässäkään ei ole kauheasti miehiä, niin mistä se johtuu, onko se, on, pidättekö sitä ongelmana ja miten niitä miehiä saisi lisää? Mä ajattelen, että ongelma ei ole se, että on paljon naisia, vaan se, että on liian vähän ylipäänsä kansanedustajia ja tietenkin se, että et, et meidän pitäisi pystyä kannat kasvattaa kannatusta myöskin miesten keskuudessa, jotta se ei muodostu meille myöskään niin kuin kasvun tulpaksi. Ja toisaalta myös se, että et meidän pitäisi pystyä puolueen sisällä miettimään, että millä tavalla vaikkapa miesehdokkaita pystytään paremmin tukemaan, tekemään isompia kampanjoita ja, ja kunnianhimoisia kampanjoita menestyy vaaleissa. Se on minusta niin ihan strateginen kysymys, kysymys meille. Olkoonkin, että sanon, sanon kuitenkin, että meidän... Kolmesta ministeristä yksi on mies. Meidän eduskuntaryhmän puheenjohtaja myös meidän puolueen johdossa on koko ajan ollut, ollut, ollut miehillä aika vahva edustus. Että sinänsä ajattelen, että, että miesten asema puolueessa ei ole mitenkään heikko. Meillä, meillä miehet itse asiassa käyttää tosi paljon valtaa puolueen sisällä siinä, missä naisetkin, naisetkin, mutta tavallaan puolueen kasvamisen näkökulmasta on tosi olennaista tietenkin, että pystytään puhuttelemaan monenlaisia ihmisiä taustasta riippumatta. Ja, ja siihen ajattelen, että se tärkein lääke on nimenomaan se tavallaan äh, mielikuvan... Laajentaminen ja se aiheiden kirjon laajentaminen, mistä mm. vihreät tunnetaan, se meidän ratkaisuiden eteenpäin katsovien ratkaisuiden tuominen lähelle ja tutuksi ihmisille. Ja mä ajattelen, että tässä nimenomaan, niin kuin Saara sanoi, niin tämä, että se mielikuva meistä on aika kapea, mihin me viittasin aikaisemmin siitä oikeanlaisesta vihreydestäkin. Ja sehän on tosi kiinnostavaa, miksi on niin, koska meillä on todella näkyviä miespolitiikkoja, niin kuin Saara hyvin selitti. Ja silti tosi monet miehet kokee, että hei, he jotenkin mahdu tähän puolueeseen. Mä saan aika paljon sitä palautetta, vaikka mulla on esimerkiksi, väittäisin, että vähintään puolet miesäänestäjiä. Silti sitä viestiä tulee, mutta sitten sitä tulee niin muunkin tyyppistä ihmisryhmistä. Että kyllä mut kysyttiin aika monta kertaa vaalialla, että voiko mä äänestää vihreitä, kun mä joudun mun autos, autoa mun arjessa. Esimerkiksi, eli että jostain syystä me ei olla onnistuttu välittää sitä, mikä on kuitenkin totta, että meillä on esimerkiksi kansanedustajaryhmässä tosi eri taustoista tulevia ihmisiä, tosi erilaisissa elämäntilanteissa olevia ihmisiä, mutta se ei ole riittävästi näköinen. Mutta se, mikä mun He. täytyy <coughs> sanoa, on se, että mun mielestä yksi meidän ongelma, tai mä toivon, että me ei tavallaan jäädä jumiin siihen, että me tavallaan toistelemaan myöskin niitä meitä kohtaa heitettyjä leimakirveitä siitä, että vihreät on sen ja senlaisia, että me ei tavallaan otetaan niitä omaksemme ja aleta kertoa niitä niin kuin omana tarinamme, että et, et joo, me ollaan sellaisia, että me kerrotaan ylhäältä päin, ei me olla sellaisia. Jos ihmiset ajattelee niin ja kun ihmiset ajattelee niin, niin silloin muutetaan se, muutetaan se meidän toiminta, tunnistetaan, mistä se mielikuva syntyy. Se ei ole mitään se on ihan fakta, ei aleta se niin se on toistelemaan ihan fakta, että teillä on vähän miehiä. Niin ja mä ajattelen, että, kyllä mä toivon että nöyryyttä siinä, että me osoitetaan, että me ollaan kuultu se palaute tietyllä tavalla. Että vaikka mä en tarkoita, että me aletaan niinku sanomaan, että me ollaan sellaisia, mitä on kerrottu, mutta kyllä mä ajattelen, että pitää osoittaa, että tätä kuulee paljon. Mä ainakin kuulin tosi paljon kentällä ja me otetaan se nöyrästi vastaan ja kerrotaan, että nyt me tehdään toisin. mieltä, tuota, tässä ei ole eri on selkeästi niin linjaero. Eli tässä on kyseessä myös linjavaalit. Että te olette hyvin eri profiililta itse asiassa. Mä katsoin teidän vaalikonen vastauksia ja ne on myöskin, niistä näkyy myöskin tota, ero teidän välillä. Mä kysyn muutamia. Valikoneista on osa otettu näistä kysymyksistä ja osan olen keksinyt päästäni, mutta <coughs> vastatkaa kyllä tai ei ja sitten lavedetaan, jos, jos tuota tarvis on. Työttömiä pitää saada nykyistä enemmän töihin heikentämällä ansiosidonnaista työttömyysturvaa. Ö, jokseenkin eri mieltä. Jokseenkin samaa mieltä. Lyhyesti miksi? Mä ajattelen, että se itse tarkoitus ei ole heikentää kenenkään, kenenkään tukia tai, tai, turvaa, jota ihmiset saa, mutta on selvää, että ihmisiä täytyy saada enemmän töihin ja ne loukut pitää purkaa. Vihreillä on valmius uudistaa ansioturvaa mä ajattelen, että se on, on asia, jossa me itse puolueena ollaan aika yhteneväisiä. Sitten meillä on vähän erilaisia linjaeroja siitä, että millä tavalla se tehdään. Yhdistö. Mutta mun mielestä olennaista on se, että me pystytään uudistamaan meidän sosiaaliturvajärjestelmää kokonaisuutena ja parantamaan niitä kaikkein köyhimpiä asemaa. Ja tämä on sellainen asia, minkä itse asiassa Yhdistö. vasemmistopuolueet on blokannut tässä maassa ihan liian pitkään. Sofia. No mä toivon, että me ollaan selkeitä ja rehellisiä meidän vastauksista. Jos me samaan aikaan sanotaan, että me halutaan saada ihmisiä enemmän töihin ja samaan aikaan me ollaan kuitenkin sanottu, että me ollaan valmiit vaikka porrastaa Ollaan puhuttu myös siitä, että sitä lyhennettäisiin. Silloin se on tuon muotoilun mukainen, mitä sanoit äsken. Se on tietyllä tavalla heikennys. En, en minäkään halua lähteä lyömään työttömiä. En tietenkään ymmärrä, että siellä on ihmisiä aivan eri taustoista. Ymmärrän sen varsin hyvin omankin taustaa katsoen. Mutta mun mielestä on rehellistä sanoa, että me ollaan oltu valmiita keskustelemaan ansioturvan porrastamisesta ja jopa lyhentämisestä, jolloin se on tietyllä tavalla heikennys. Samaan aikaan me ymmärretään, että, että itse asiassa ansioturvalle elävät ihmiset ovat heitä, jotka usein työllistyömäisuudesta ja he, joilla se kasvaa tosi pitkäksi se työttömyysaika, niin ovat aika heikossa Hivistin asemassa. Hei, vastauksia. Hei, sukupuolia on yli kaksi. Kyllä. Kyllä. Kuinka monta niitä on sitten? No, mitä ne muut sukupuolet on? No mä ajattelen niin, että yhteiskuntaa on hyvä rakentaa sen mukaan, että ihan jokaisella on hyvä elää täällä ja että jokainen tunnistetaan omana itsenään. Se ei ole keneltäkään muuta pois, että me ikään kuin ymmärretään se, kuinka, se kuinka että... Kuinka monta niitä suku, sukupolvia, sukupuolia on? Eihän Vaikka. se ole sellainen määriteltävissä oleva asia, vaan jokaisella on oma sukupuoli-identiteetti, jonka mukaan he itsensä määrittelee, mutta tällä hetkellä meidän yhteiskunta ei, ei tunnista muuta kuin, kuin, kuin kaksi sukupuolta, ja mä että meidän itse asiassa tulisi ottaa käyttöön tämmöinen kolmas sukupuoli, joka monessa muissa on, maissa on otettu, jotta nekin ihmiset, jotka ei identifioidu näihin kahteen, niin pystyisivät ikään kuin tulla tässä yhteiskunnassa. Mä. Joo, mä tästä, mitä saara on, niin juuri samaa, että me kolmas kolmas. sukupuoli, niin. ja tämähän on myöskin vihreiden linja, eikö vaan? Suomessa on liian helppo elää sosiaaliturvan varassa. Ei ole liian helppo. Ei ole liian helppo elää sosiaaliturvan varassa. Okei, okay, totta. Olet samaa mieltä. Kyllä, ja se johtuu siitä, että jos on sen perustelut, niin mä se kirjoitan siinä, että kenenkään ei ole tässä maassa liian helppo elää sosiaaliturvan varassa. Mutta meidän tarvii tarkastella sitä, että sieltä poistetaan kannusteita siitä vastaan, että ei kannattaisi mm. ottaa aina työtä. pitää olla aina kannattavaa tässä maassa. Mm. Mutta ei me tuosta olla yhtään eri mieltä, mutta mun mielestä se on tavallaan sellaista retoriikkaa, mitä itse en pidä kauhean niin kuin hyvänä, että me nimenomaan sanotaan, että ihmisten on liian helppo elää sosiaaliturvan varasta. Me tutkimuksista tiedetään, että Suomessa itse sosiaaliturvan käyttö on, on vähän alikäytettyä. Monet ihmiset, jotka olisivat oikeutettuja niihin tukiin, niin eivät niitä hae. Ja että sosiaaliturvan taso on itse asiassa siellä kaikkein etuuksissa niin liian matala. Siitä on me saatu niin kuin huomautuksia. Ja, ja se on niin kuin, tavallaan jo niin kuin ihmisoikeuskysymys. Se ei tarkoita sitä, että meidän sosiaaliturvajärjestelmä olisi täydellinen kaukana siitä. Mehän nimenomaan halutaan uudistaa sitä niin, että se ei kahlitse ihmisiä kiinni sinne sosiaaliturvan ikään kuin uumeniin, vaan että se olisi nimenomaan enemmän ponnahduslauta, joka nostaa ihmisiä kiinni työhön ja kiinni tavallaan siihen oman elämän rakentamiseen. Maahanmuuttopolitiikkaa pitää löysätä nykyisestä. Helpottaa kyllä. Me tarvitaan tänne lisää ihmisiä ulkomailta tekemään, tekemään töitä ja mä ajattelen myöskin, että ihan riippumatta siitä, että mistä syystä tänne on tullut, on tullut Kyllä sitten perheen tai oli. työn perässä, niin pitäisi olla helpompaa päästä ja. siihen työn syrjään kiinni. Ja. Suomi tarvitsee lisää ydinvoimaa. Kyllä. Joo, on se olennainen osa meidän palettia. Ihan hyvä, että se olkiluoto kolmonen saatiin käyntiin. Suuret tuloerot ovat hyväksyttäviä, jotta lahjakkuus voidaan palkita. Kyllä, olen vastannut vaalikon, voin perustella, perusteella. Tiedän, että sitä varmaan odotetaan. Niin ei. Mä vierastan sellaista ajatusta, että, että lahjakkuus tai menestys olisi, olisi jotenkin ikään kuin vain itsestä kiinni, että paljon me tiedetään, että ihmisten tavallaan niin kuin sattumalla ja taustalla on merkitys sen, Eikö siinä, se miten pystyy kuitenkin Totta kai jossain määrin, ja tämähän ei tarkoita sitä, etteikö vaikkapa työpaikoilla voisi olla ikään kuin erilaisia palkkoja ihmisillä sen mukaan, että minkälaista vastuuta he kantaa tai etteikö vaikka työpaikalla voisi olla etenemismahdollisuuksia Mutta et suuria tuloeroja. Mun mielestä on ihan tutkittuun tietoonkin perustuen ö, todistettu, että, että matalat tuloerot tai pienet tuloerot ö, edistää rauhaan ne edistää sellaista vakaata yhteiskuntaa, jossa jokainen voi nähdä ne omat etenemisen mahdollisuutensa, ja toisaalta jossa myöskin sitten yritysten on hyvä, hyvä toimia. Eli tämä perustuu mulla ihan niinku tutkimustietoon, että et pienet tuloerot on niinku järkevää politiikkaa myöskin meidän talouden kannalta. Sofie Se varmaan ei riippuu, miten sitä kysymystä myös lukee ja miten sen tulkitsee. Mä itse ajattelen sitä niin, että meillä pitää olla kannustimia siihen, että meillä on erilaisia työtehtäviä, niissä on niin erilaiset vastuut, erilaiset koulutusvaatimukset, mm. mun mielestä on niinku tota voi myös meinaa lukea niin, että jos se ei ole hyväksyttävää, että on erilaisia tuloeroja tai vaikka palkkatasoja, niin mikä on silloin, mä en niin näe, että siinä olisi mitään järkeä, mun mielestä se ei kannusta ihmisiä. Mutta tuostahan ei ole kyse, kun puhutaan yhteiskunnallisista niin, mutta tuloeroista. Mä Mä että sen kysymyksen voi tulkita kummin päin, jos siinä kysytään, että suuret tuloerot. Mun mielestä kyllä. Jos mä olen aikaisemmin ollut feissarina 16-vuotiaana kadulla, niin mä ajattelin, että mulla ei siinä ole varmaan samaa palkkaa silloin, kun mä oon opiskellut 9 vuotta psykoterapiakoulutuksen Mutta eihän niin... tuosta kysymys, kun puhutaan tuloeroista yhteiskunnallisesti, niin ei puhuta siitä, että feissarilla ja psykoterapeutilla pitäisi olla samanlainen palkka. Mutta niin, vaan, pitääkö... sitäkin keskustelua tietyllä Tavalla, että jotenkin olisi jotenkin pahaa siinä, että meillä ihmiset voi myös vaurastua tai nostaa tulotasoa. Mä Ei, että meidän pitää olla tuossa. niin vahva Mä tulkitsen sitä nyt varmasti mm. eri tavalla. Mä ajattelen, että meidän pitää olla niin vahva se hyvinvointivaltion pohja ja se hyvinvointiyhteiskunta siellä, joka varmistaa, että jokainen lapsi, riippumatta siitä, mihin perheeseen tai millä alueella syntyy, saa mahdollisuuden tavoitella niitä unelmia. Meidän pitää olla vahvat sotepalvelut, meidän pitää olla vahva koulutuspohja. Mutta mun mielestä se ajatus, mä en halua, että vihreät lähettävät myöskään sitä viestiä, että on jotain väärää, että meillä on ihmisiä, jotka tienaa hyvin, joilla on menestyviä yrityksiä, jotka itse asiassa maksaa todella paljon veroja tähän maahan ja pyörittää sitä kautta tätä hyvinvointivaltioa. Ja mä että meillä on varmaan niinku tulkitsemisnäkemys tässä on ollut aika paksua kuulla väliin sitä, että mä kannattaisin yhteiskuntaa, missä jotkut jätettäisiin jotenkin niin kuin tosi huonoihin tulotasoihin tai leikattaisiin sosiaaliturvaa. Mä olen kasvanut meidän eduskuntaryhmästä sellaisista lähtökohdista, mistä kaikki ei ole. Mä olen nähnyt, mitä elämä on, onko se on todellakin vaikeaa ja kokenut sellaisia vastoinkäymisiä. Ja sen takia haluan alleviivata, että mun mielestä ne väitteet on aika absurdeja, että mä olisin jotenkin kylmä oikeistolainen, joka vie kaikissa haavattomassa asemissa olevilta. Tai on muuten, pakko kysyä sulta tässä vaiheessa, kun sä oot kuitenkin siellä arvokartalla hyvin toisaalla kuin eduskuntaryhmä. Onko ollut tota Uh, jotenkin ärsyyntynyt uh, vihreiden nykylinjasta? Onko se ahdistanut sinua? Joissain kysymyksissä kyllä. Mielestäni se on ollut liian kapea. Onko se syy, miksi olet nyt ehdolla? On. Mm. Hei, mennään eteenpäin. Yhdessä on me kaikki kannat muodostettu eduskuntaryhmässä, että sinänsä ne on niin kuin, tavallaan... Siellä on pystynyt kaikki But myös vaikuttamaan siinä siihen politiikan mitä on, on tehty. Autoilun hinta saa nousta päästöjen vähentämisen takia. Kyllä vai ei? Lyhyesti. Kyllä. No, kyllä, ja se nousee. Kyllä. Uh, on hyvä, että kirjallisuudessa on nykyään sensitiivisyyslukijoita, eli tämmöisiä lukioita, jotka katsoo, että siellä ei ole mitään tämmöisiä niin ärsyttävyyksiä herkille ihmisille. Sellaisiahan on ollut maailman sivu, että kirjailijat on luetuttanut omia tekstejä ihmisillä, jotka vaikkapa tietää Mutta enemmän siis Onko se, onko se hyvä vai ei? Öö, Esimerkiksi teillä jos... on eduskuntaryhmän jäsen toiminut tämmöisenä Suomessa. Niin, jos kirjailijat kokee, että se parantaa sitä heidän, heidän niin kuin, taiteensa laatua, niin ehdottomasti miksei. Ei se ei kirjailijoista ole syytä. Laide, kun ne on kuolleita kirjailijoita, esimerkiksi Royal Dahl ja Agatha Christie muun muassa. Niin, sieltä siis, mä kun... olen lukenut esimerkiksi vaikkapa, muistaakseni Tommi Nieminen on luotuttanut kirjaa vaikka Amu jotta ikään kuin on saanut myöskin sitä ikään kuin inputtia siihen Mutta omaan siis on kirjoittamistyöhön. Kyllä, on kyllä, Joo, ei näe mitään ongelmaa siinä, jos kirjailijat mm-hmm. haluaa tällaista hyödyntää, niin mikä Sofi, ettei. No Samalla tavalla mä ajattelen, että totta kai, mm. jos siitä on etua, jos se on kirjailijan mielestä hyvä, niin, niin mm. totta kai. Mutta kun ei, ei niitä kirjailijoilta kysytä, ei se ole kirjailijalähtöinen, vaan se on kustantamolähtöinen. No mä ajattelen, että siinä ei ole mitään pahaa, että tässä yhteiskunnassa pyritään rakentamaan sellaista yhteiskuntaa, mihin jokainen voi mahtua ja missä jokainen voi kokea. Että Onko se, se ok, että poliitikko toimii äh, sensitiivisyyslukijana? Et esimerkiksi Bella Forsgren, teidän kansanedustaja, on toiminut sensitiivisyyslukijana. Jos vaikka Päivi Räsänen to toimisi sensitiivisyyslukijana äh, katsomassa, että kristittyjen tunteita ei loukata, niin mitä te ajattelette tästä? Mä että se vaatii varmasti sitten siinä tehtävässä, jos tällaisena lukijana toimii. En tunne sitä niin hyvin, koska en ole itse toiminut, enkä tiedä tarkalleen, mistä se rakentuu. Niin, kyllä se vaatii aika ammattitaitoa, että siitä pitää mun mielestä kyllä tässä se poliittinen ulottuvuus kyllä irrottaa silloin, jos sitä tekee. Niin, en, mä en usko, että hän toimii siinä niin kuin... Tai niin, silloin niin. henkilö hän ei toimisi niin kuin poliitikkona, vaan juuri varmaan totta. siitä omasta kokemustaustastaan, että, että tavallaan Sofia voisi varmaan niin kuin toimia lukijana, joka kertoo, että minkälaista on esimerkiksi niin kuin psykoterapeutin tai päihdetyössä niin. toimivan arkia ikään kuin sitä kautta tuoda näkökulmia siihen, että se on ehkä Kovien huumeiden käytöstä ei pitäisi saada rangaistusta. Ei pitäisi saada. Ei pitäisi. Meillä on tässä Suomessa... He vapauttaisitte siis ihan kaiken. Tämä on ollut vihreiden kanta jo tosi pitkään, että huumeiden käyttäjiä ei pitäisi rankaista. Mä ajattelen, että me ollaan, me ollaan niin Suomessa jouduttu sellaisten lukujen valoon. Me ollaan Euroopan huippumaa nuorten huumekuolemissa, ja se on minusta aika sellainen niin kuin järkyttävä osoitus siitä, että meidän rankaisukeskeinen huumausainepolitiikka ei kertakaikkiaan toimi. Se mm -hmm. ei toimi, ja meidän täytyy pystyä joku käänne siihen samaan aikaan. Tiedän, että siihen ei eduskunnassa ole ole valmiutta, tämä on aihe, joka on aika tulenarka, mutta pidän tosi tärkeänä sitä, että, että vihreät pitää ikään kuin niiden huumeiden käyttäjien ja huumeen riippuvaisten puolia, joilla on yhtä lailla oikeus elämään ja terveyteen kuin ihan keneltä tahansa muullakin. Joo, mä oon itse henkilökohtaisesti aikaisemmin tätä vastustanut silloin, kun mä tein mielenterveyspäihdetyötä ja, ja en ollut kuullut riittävästi asiantuntijoita. Mä olin tosi mustavalkoinen. Mulla on myös omassa elämässä tosi paljon päihdeomaisena kokemusta. Mutta mitä enemmän viimeisen neljän vuoden aikana kuuli tästä asiantuntijoita, niin mä en ole löytänyt toista ratkaisua siihen, että miten me voitaisiin yrittää helpottaa sitä tilannetta siinä, että ihmiset saisi helpommin apua. Että jos on joku muu malli, milloin on osoitettu, että tämä vaikuttaa paremmin, että Suomessa vähenee ja huomenna kuolemat vähenee ja siitä koituvat haitat vähenee, niin sitten, mutta mä en ole toiseksi kuullut muuta kuin sen nyt dekriminalisoimalla mm. me voidaan vaikuttaa siihen suuntaan ja sen takia mä ajattelen, että itse olen kääntänyt oman kantani siinä, koska Sulla tiedän, mitä kanssa. se huumehelvetin no, niin, on, kyllä. Joo, tota, viinit ruokakauppoihin kyllä vai ei? En kannata. Mä kannatan, ne viinit, mutta ei väkevät ja koska se ei ole käytännössä tällä hetkellä mahdollista, niin viinit ei. Viinit kyllä ei väkevät ja sä et kannata mitään. Mikset? Niin, mä nimenomaan siitä syystä, että, että on niin kuin selvää, että jos ne viinit tulee, niin ennen pitkään sen perässä tulee myöskin ne väkevät, mutta musta on ennen kaikkea tavallaan pragmaattinen kysymys. Meillä on sote kriisissä tällä hetkellä, meillä on julkisen talouden kestävyyden kanssa haasteita. Mä en näe, että viinien tuominen ruokakauppaan ratkaisisi mitään sellaista ongelmaa, jonka vuoksi kannattaisi ottaa sitä riskiä niistä lisääntyvistä se, se lisää päihdehaittoja. No Se on, on maailmansivu ollut niin, että kun alkoholin saatavuutta helpotetaan, niin silloin ne haitat lisääntyvät. Samalla tavalla, jos niin, vapautat heroiinin, niin se lisää sitä heroiinin käyttöä. Niin mähän en ole vapauttamassa heroinia. No siis hu hu huumeet, huumeet olette dekriminalisoimassa. De niin se on aika eri asia äh, puhua siitä, että, että huumeiden käyttäjä ei rankaista tai huumeen riippuvaisia mm. ei rankaistaisi kuin se, että saako se viinipullo hakea alkosta vai. Tuota, niin, se on saatavuus, saatavuusasia myöskin, eikö vaan? se, että poistetaan rangaistavuus, eli se, että huume riippuvaisia ihmisiä, joita esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä siis yliannostukseen kuolee, kuolee tuolla, tuolla niinku kaduillakin, niin ei rankaistaisi siitä, että heillä on päihdeongelma, niin on eri asia kuin se, että mistä minä haen vaikka sen viinipullon viikonloppua varten. Sä haluat viinit maitokauppaan? en halua sen takia, että ne väkevät tulee perässä. Mä en ole kuullut sellaista sääntelymallia, että se oikeasti olisi mahdollista toteuttaa niin, että ne ei tulisi. Mun mielestä se on ongelma, jos me ei saa väkevää jostain lähikioskista. Lähi Mä ajattelen, että viinien kohdalla siinä olisi mahdollisuutta liikkua. Mutta se ei ole tällä hetkellä realistista, koska en ole kuullut sellaista versiota edes kokoomukselta, joka tätä vahvasti ajaa, että miten estetään se, että ne väkevät ei mukaan tulee, Koska alko monopoli ei ole sen jälkeen mitenkään perusteltu, jos ne viinit sieltä lähtee. Ja mä ajattelen, että ne viinienkin tuominen, mä niin kuin ymmärrän sen periaatteellisen ajatuksen siinä, että halutaan ikään kuin vapauttaa ja ikään kuin, että monopolit on, on niin kuin poikkeama. Mutta mä en ajattele, että edes se viinien tuominen on niin kuin toivottavaa tilanteessa, jossa meillä todella se... Niin kuin päihdeongelmien tilanne ja alkoholihaittojen tilanne mm. on niin vakava, ja jossa tavallaan olisi pieninkin riski siitä, että se aiheuttaisi lisää kulupainetta ja lisää painetta meidän sotajärjestelmälle. Oletteko te intersektionaalisia feministejä? Olen feministi. Mm -hmm. intersektionaalista. Niin, no sehän tarkoittaa sitä, että huomioidaan se, että, että yhteiskunnassa on niin kuin erilaisia, ikään kuin, erilaisia asioita, jotka voi aiheuttaa syrjintää, vaikkapa vammaisuuden perusteella voi tulla syrjintää tai sukupuolen perusteella ei näillä ole yhteisvaikutuksia, niin joo, mun mielestä se on ihan tärkeä tarkastelutapa, että me huomioidaan se, että, että esimerkiksi ihmisen tulotasolla ja vammaisuudella tai vammattomuudella, vaikkapa taustalla tai kielellä tai sukupuolella, on, on vaikutusta siihen, että miten yhteiskunta häneen suhtautuu ja miten häntä ehkä kohtelee. Niin ja mä että se lähtee itsellä ainakin sit ihmiskuvasta. että mä, koen, että mä tosi oikeudenmukainen. Mun mielestä pitää olla oikeudenmukainen yhteiskunta, missä kaikilla pitää olla samoja mahdollisuuksia, riippumatta mistään henkilökohtaisista ominaisuuksista. Ja pitää suojata heitä, jotka on syystä tai toisesta haavoittuvammassa asemassa. Ja mä ajattelen, että siitä se mulla lähtee. En ehkä käytä tätä termiparia, koska se ei välttämättä aina niin kuin vaikka mun kunnassa. Sitä ei siis tunnisteta eikä ymmärretä, niin mä ehkä puhun eri termeillä, niin, mutta niin. mä ajattelin, että se on niinku mulle se ihmiskuva, minkä minä jaan ja ajattelen, niin se menee juuri mm -hmm. tähän, mitä Saara Hei, ja Ihan niin kuin... tuota, mä kysyisin teistä itsestänne nyt teidän elämäntavoista ja arvoista ja, ja olemisesta. Ootteko te tavallaan kasvissyöjiä, ette aja autolla, ette lennä lentokoneella vai miten syötkö lihaa, Saara? En syö punaista lihaa, syön edelleen kalaa silloin tällöin. Osallistuin vegaanihaasteeseen tammikuussa ja yllätyin siitä, miten helppoa Siellä se oli. Siellä oli hyviä ruokia. Minä Eikä tein vaa? niitä ruokia. Kyllä vaan. Ja tota, miten sä jo... sä autolla? No mulla ei ole ajokortti, niin en kauhean usein ainakaan aja. Lennätkö, en, en aja. Lennät, <laughs> Lennätkö, lomamatkoille? Mutta omista itse asiassa puolikkaa auton kyllä. lennätkö lomamatkoille? aika harvoin. En muista milloin olen viimeksi lomalle lentänyt. Okei, okay. Sofia. Syön lihaa ajoittain kyllä. Syön toki myös kasvisruokaa. En perin painottaa kasvisruokaa, mutta kyllä syön ajoittain lihaa. On ajokortti, on kuorma-autokorttikin omasta taustasta kasvaneena ja ajan autoa silloin, kun sitä tarvitaan. Tällä hetkellä ei ole omaa autoa, mutta, mutta kyllä sitä usein tarvitsisi, kun maakunnassa liikkuu siellä. Ei, varsinaisesti edes Suomessa ei pysty Turun ulkopuolelle liikkumaan pelkäli joukkoliikenteellä. Mun mielestä se on ihan fakta. Ja se on muuten yksi ongelma, joka me haluaisimme korjata. Että olisi paljon helpompaa myöskin Kyllä. valita se, se autoton elämäntapa, mutta sehän vaatii nimenomaan sen, että panostetaan vaikkapa lähijunaliikenteen niin parantamiseen ja, ja, siihen joukkoliikenteeseen. Se olisi hauskaa, jos susta tulisi tota, vihreiden puheenjohtaja, koska silloin perussuomalaisia olisi tämmöinen tota, kasvis, kasviksia syövä joukkoliikenteellä kulkeva puheenjohtaja ja vihreällä olisi lihaa syövä autolaajava puheenjohtaja. Joka on paljon muuta. <laughs> Mutta hei, tota, miksi ihan lyhyesti tähän loppuun, miksi juuri sinä olisit hyvä puheenjohtaja Vihreille, nyt saa kehua itseään mä ajattelen, että, että mulla se paitsi kokemus, niin, niin myöskin tietysti se niin ku, poliittinen näkemys on sellainen, että ajattelen, että vihreiden täytyy olla se kirkas ääni, luonnon tasa-arvo ja tulevaisuuden puolesta. Mä haluan rakentaa yhdessä sen meidän porukan kanssa vihreistä se ratkaisuja ja toivoa luovan tulevaisuuspuolueen ja voittaa takaisin ihmisten luottamuksen. Mä oon toiminut erilaisissa johtamistehtävissä parikymmentä vuotta politiikassa ja politiikan ulkopuolelta ja mä ajattelen, että puoluejohtajan työ on mitä suurimmassa määrin vaativa johtamistehtävä. Vaatii paineen kestävyyttä, kykyä innostaa ja koota sitä omaa joukkoa ja myöskin ottaa sen näkemys suunta, että mihin me ollaan menossa ja miten sinne päästään. On nähnyt puolueen hyviä hetkiä, on ollut rakentaa sitä meidän edellistä kasvua puoluehallituksessa silloin Ville Niinistö aikoihin ja toisaalta myös niissä meidän, kriisiaikoja. Uskon, että kaikesta siitä pystyisin ammentaa tähän puolueen tulevaan nousuun ja sitten toisaalta myös laajentaa sitä kuvaa vihreistä. Ei ole ollut uusmaalaista diplomi-insinööriä puolueella puheenjohtajana. Toisaalta ne politiikan teemat on koulutus- ja sote-poliitikko, ulko- ja turvallisuuspolitiikan tekijä, niin itsessään josta sitä, pystyy ehkä laajentamaan. Mä uskon, että mä olen ensinnäkin joukkoja pelaa henkeä vereen, eli sanon heti alkuun, että yksin puheenjohtaja näin en tätä puolella, että nostaisi vaan se tehtäisiin yhdessä kaikkien muiden tahojen kanssa, jotka siinä lähellä on. Mutta mä toivon ja uskon aidosti, että mä voisin tuoda sitä kasvua, minkä mä oon omissa kampanjoissa tehnyt aika haastavissa ajoissa, kaksi vaalikampanjaa 0 euroa oman esimerkiksi läpi. Niin tuoda tietyllä tavalla juurikin sitä, että ehkä se oma tausta, se, että on aika paljon elämänkokemusta ikäänkin nähden, niin mä uskon, että mä pystyn puhuttelemaan yhä useampaa suomalaista. Ja mä ajattelen, että meillä on niin luottamusvaje. Suomalaiset ei luota meihin, se näkyy siinä äänestystuloksessa, ja mä haluaisin sitä olla kääntämässä. Että aidosti, kun me puhutaan, että kyllä me ymmärretään arjen huoleen, niin osoitetaan se, että me niinku oikeasti ymmärretään. Että me ymmärretään se, että on erilaista puhutella ihmistä, jonka elämäntilanne on erityyppinen vaikka, jos asun Helsingissä, on korkeasti koulutettu. Mulla on erilainen elämäntilanne kuin se, että mä asun vaikka itärajalla yksihuoltajana, mäkin on nyt yksihuoltaja, mutta jos mä asun siellä sen sosiaaliturvan varassa, niin meillä on ehkä erilaiset arjen huolet ja sen tunnistaminen myös siinä, miten me tietyllä tavalla puhutaan. Mä ehkä toisin semmoista nöyryyttä, mutta kunnianhimoa, koska mä ajattelen, että kymmenen vuoden päästä mä haluan nähdä, että mä olen pääministerissä kapassa ja mun mielestä pitää voida sanoa ääneen, mä oon aina ollut tosi kunnianhimoinen, mutta se pitää tapahtua järkevästi, eli ollaan myös realisti. Mä haluaisin, että me oltaisiin sellainen puolue, joka on uskottava. Kun me sanotaan jotain, niin me ollaan varmasti mietitty se loppuun asti. Ja me halutaan osoittaa suomalaisille, että meille aidosti jokainen suomalainen on yhtä arvokas, riippumatta missä asuu tai miten elämänsä elää. Hyvä. Hei, kiitos teille. Ja ihan mahtavaa, että teistähän löytyy aika paljonkin eroja itse asiassa. Hyvinkin erilaisia <coughs> linjoja teillä. Eli siis kyseessä on myöskin linjavaalit sitten. Mutta onnea molemmille Skabaan. Kiitos haastattelusta. Ja Kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina.